Mihala vastaan Muurinen. Loi haastaa upeasti. Ai terve! Salini, mutta Muurinen näyttää olemassaolonsa heti saman tien ja pallo pystyy Madsen. No niin! Ja näitä hiukan ennakointiinkin, että kun nähdään tämä nuori pelaaja, niin me voidaan nähdä välähdyksiä siitä, että miksi hän on yksi kovimpia prospekteja, ketä on tulossa NBA. Pelejäkin vaikka Suomelle Jantunen. Muurinen haastamaan 1-1. Pääsee peittiin! Näin nuori poika lennä! Ja tässä nähdään tämä potentiaali. 18-vuotias nuorukainen, joka niinku, ja sulkee ja ilmoittaa siinä niinku. Sokolovski on tehnyt hyvää työtä Markkasen kanssa mielestäni molemmissa ottelussa. Muurinen haluaa haastaa uudestaan, ottaa kolmosen tällä kertaa ja laittaa se pohjaan. Valtonen vastassa. Ja huolimaton syöttö Punitkaisaan, sitä kopattua Seppälä. Markkanen! Ei vieläkään, mutta Muurinen! Takaisin Sterdinski haastaa Valtosta. Ei pysty viimeistelemään, oli aika lähellä korihäirintää, sitä ei kuitenkaan vihelletty. Siellä ja puolalaispelaaja keräilemään Muuriselta muutama valittu sana hänelle. Muurinen aivan vapaana, kolmonen ilmaan, kolmonen pohjaan, toinen kolmonen Mikko Muurinen. Näin rankasta, että siinä ei jäädä yhtään odottelemaan.